No niin, täällä sitä taas ollaan Itä-Helsingissä odottamassa kyytiläisiä. Emppu ja Niko lähtee vähän ulkomaille. Pitäis heittää lentokentälle. Onkohan ne unohtanut kokonaan? Ei näy ketään missään. Sovittiin, että ollaan varttia vailla tässä asemassa. Sieltähän ne saapuukin. Moi. Moi. Niko tulee kohta. Ai, oliko se nukkumassa vielä? Ei. Se hae roskat vielä. Sinne ei paljon mahu sinne takaronkkiin. Ei oo enempää kuin näitä. Survot tänne. Tää on Niko ja toi on mun, ei oo enempää. Tehdään vähän YouTube-video teidän matkasta. Heitä ne sinne, saaksa sinne yhtään sinne päin niitä? Tuleeko Niko tältä puolelta? Ai kun minä. Niin, kumpi teistä haluu? Niin. Saatte tapella etupenkkipaikasta. Voi tai mä pystyn siirtää toi. Onko tää roskan kanssa? Roskakuski. Lähteekö ne mukaan? Mihin te menittekään? Mihin me olemme menossa niin, vai? niin. Siis Varna siellä mun kaupunki. Ai jaa. Oot sä syntynyt siellä? Oon joo. Joo. Kumpi teistä on matkanjohtaja? Minä tiedän molemmat. Sä oot vaan paikallinen opas. No niin, onks nyt kaikki? Nyt on kaikki. Passit, On. viisumit, On. Ei tarvitse Rahat. viisumi. Rahat on. ja lentoliput. Kyllä. Okei. Se on ainoa tärkeä. Sitten lentokentälle.